Mutta nyt sitten historiallinen hetki. Jelena Isinbajeva aikoo tänä iltana ylittää ensimmäisenä naisena maailmassa seipäässä 5 metriä. Nyt on järjestäjät pistäneet isot rahat likoon. 5 metrin yritys. Jelena Isinbajeva. Ja tästäkö se tulee? Nousee, nousee ja tulee! Ensimmäisenä naisena 5 metriä. Crystal Palacein illassa Jelena Isinbajeva. Nyt se tulee. Maybe, maybe, sanoi valmentaja eilen. Ja se tuli. Se ei tullut Helsingissä, vaan se tuli Lontoossa. Tämä on 6. maailman ennätys, jonka Jelena Isinbajeva tekee Brittein saarilla Englannissa. Ja hän hyppää tuolla takasuoran varrella. Valmentaja Halli Jelena Isinbajeva, Volgogradin ihme nainen, hyppää ensimmäisenä maailmassa 5 metriä. Ja kapasiteetti hän on sanonut, että 50-15 hänellä on mahdollista hissata tämä maailmanennätys, ja niin se varmasti on. Näin hän hyppää tänä iltana 2 maailman ennätystä, eli hän hyppää ensin 4.96, mutta sekään ei vielä riitä, hän hyppää vielä 5 metriä. Huhhuh, sentään. Ajatelkaa, ensimmäisenä miehenä maailmassa Nikulan Pentti hyppäsi aikoinaan 5 metriä. Muistan sen hyvin, kun seurattiin Kokkolassa ja Kauhavalla ja ympäri Suomea, kun Pentti kävi Ron Morrisin ja kumppanin kanssa kiertuetta ympäri Suomea ja hyppi hienoja tuloksia. Terveisiä vaan Pentille. Nyt ensimmäinen nainen maailmassa taivuttaa 5 metriä. On tämä uskomaton homma, ja nimenomaan kun tuo Pentti se 5 metriä hyppäsi, niin hyppäsi sen sisällä muistaakseni Pajulahden urheiluhallissa aikoina. Näin. Siinä näette historiallisen hypyn ensimmäisenä naisena maailmassa. 5 metriä hyppää Volgogradin ihmenainen Jelena Isinbajeva. Nyt hän kiittää yleensä valmentaja, sanoo, että nyt stop tykkänä, eli nyt ei enää oteta. Nyt on tullut 100 000 Yhdysvaltain dollaria tänä iltana, että nyt ei enempää tänä iltana. Huhhuh sentään. Eilen oli verryttelemässä, ei paljon verrytellyt, ei ottanut paljon vetoja. Otti muutaman kauniin käsiseisonnan rauhallisia vetoja. Enimmäksi hän näpytteli kännykkäänsä tekstiviestejä ja muuta. Ja otti hyvin iisistä tämä homma.